Andi, und jetzt erleben wir wunderbare Kunst. Von dir magst du uns einen kleinen Rundgang schenken, wo du uns ein bisschen detailliert von deinen Botschaften erzählst? Kyllä, taiteilijana minulle on tärkeää vangita hetkiä ja kertoa tarinaa. Tässä on taideteoksia hyvin pitkältä ajalta esillä. Tässä on opiskeluajalta asti ja yli 20 vuoden vanha, ja tässä on vähän tuoreempia. Ne on sarjasta, jossa tein samanlaisesti grafiikkaa ja veistoksia. Tämä oli kunnianosoitus edesmenneelle suomalaiselle graafikolle Auti Heiskaselle. Auti Heiskanen kuoli muutama vuosi sitten ja hänellä oli näyttely Helsingissä Ateneumissa, joten näyttely vaikutti minuun niin vahvasti, että tein siitä noin 30 veistoksen sarjan ja sitten nousin kokeilla myös itse grafiikan tekemistä. Näitä voi ajatella, että nämä on ikään kuin veistosgrafiikkaa, vaikka näissä toistui samat teemat ja samat ikään kuin grafiikan pedoksia, vaikka ovat kaikki erilaisia. Mutta myös luonto on minulle hyvin tärkeä. Luonto on tässä meillä Suomessa varsinkin koko ajan ympärillä ja pidän paljon linnuista ja kasviaiheista ja ne toistuvat taiteessani monella tavalla. Tässä on myöskin vähän harvinaisempi, tässä on puuhiilestä tehty lintu. Myöskin joskus kokeilen muita materiaaleja kuin metallia. Se pitää minua virkeänä. Tästä on sitä aikaisemmin kerroin sarjasta ihmisen kuoria. Nämä ovat pienoismalleja oikeastaan veistokseen. Teen isompia veistoksia tehdessä, niin teen ensin sarjan pienoismalleja, joiden pohjat sitten lähden kehittämään isompaa. Käytän hyvin monenlaisia metodeja. Tässä on valutöitä ja tautiotöitä, hitsaustekniikoita. Yhdistelen kaikkia erilaisia metallitekniikan metodeita. Ja myöskin tässä on samaa sarjaa. Tässä on myöskin kirkon ristin materiaalista tehty tämä pieni veistos, mikä kuuluu samaan sarjaan näiden graafisten veistosten kanssa. Tulkaa peremmälle tänne. Ja, aber du bist sehr emotional auch, ne? No kyllä. Ja. Tässä on sarja veistoksia, jotka tein, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Ja. Tässä on veistos nimeltä Sota. Ja. Se on tehty ihan sotilaskiväärin luodeista ja takomalla tehty, ja halusin jotenkin kuvata tätä sodan julmuutta ja sitä, kuinka se on vain tuhoava voima. Minulla on paljon ystäviä sekä Venäjällä että Ukrainassa ja ajatukset on jatkuvasti molempien luona. Minusta on ihan kauheaa, että ihmiset joutuvat taistelemaan toisiaan vastaan, ja siksi tein myöskin tämmöisen sarjan, missä on, tämä nimi on Venäjä 2022. Ja tässä on sekä Venäjän symboli ja kaksipäinen kotka, joka pelaa venäläistä rulettia. Ja Ukrainan symbolina on tämä haikaranpesä ja myös tällaiset sähkötolpat ovat ehkä molempien maiden symbolina. Ja tämä hauto on muna, jossa on myös sitten luodin reikä. Eli tällainen symboliikka, tai nämä oli teoksia, mitkä minun vain piti tehdä. Venäjäläisessä kielessä on sanonta, että ei ole peilin vika, jos naama on ruma. Ja tässä on myös tämä Venäjän kaksipäinen kotka. Tässä on Ukrainan kartta. Ukrainan kartta ja tämä Venäjän kaksipäinen kotka katsoo peiliä, mutta päät katsovat, kuten Venäjän maakunnassa katsovat eri suuntiin ja ei näe edes sitä peiliä. Valitettavaa totuutta. Ich wünsche mir so sehr, dass das alles aufhört.